perusheitot, määrikset ja suojat. Kuten olemme jo oppineet, curlingissa tavoitteena on heittää kivet lähemmäksi pesän keskipistettä kuin vastustajasi. Mutta kuinka se tehdään? Millainen heitto sinun pitäisi heittää? Tällä oppitunnilla käydään läpi 2 tärkeintä curling-heittoa, määrikset ja suojat. Ne ovat ne 2 perusheittoa, jotka sinulta pitää löytyä heittovalikoimastasi, mutta sinun on tärkeää myös ymmärtää, milloin ja miten niitä käytetään pärjätäksesi lattiakurlingissa. Määrisheitossa on tarkoituksena saada kivi pysähtymään hyvään paikkaan pesässä pisteiden saamista varten. Hyvä esimerkki tästä olisi heitto tyhjään pesään, jossa ei ole vielä kiviä. Jos heität kiven sillä ajatuksella, että sen pitäisi pysähtyä pesän keskelle, tällainen heitto olisi nimeltään määris pesän keskelle. Määris voidaan heittää milloin tahansa ja mihin tahansa kohtaan pesässä. Se on yksinkertainen heitto, mutta johdonmukainen onnistuminen sen heittämisessä ratkaisee sen, kuinka hyvin saat pisteitä lattiakurlingissa. Määriksiä kannattaa harjoitella niin usein kuin mahdollista. Harjoittele määriksen heittämistä pesän kaikkiin osiin. Valitse tähtäyskohde pesästä ja harjoittele määriksen heittämistä käyttäen juuri sen verran voimaa kuin tarvitaan, jotta kivi pysähtyy oikeaan paikkaan. Kun pelissä on tiukka tilanne, kyky saada määrisheitot pysähtymään mahdollisimman lähelle haluamaasi kohtaa saattaa usein ratkaista, voitatko vai häviätkö pelin. Toiseksi yleisin heitto on nimeltään suoja. Suoja on heitto, jossa kivi on tarkoitus saada pysähtymään pesän eteen, jotta se estää tai suojaa vastustajan pääsyä tai heittolinjaa pesän keskelle tai omiin pesäkiviisi, joilla voit saada pisteitä. Suojaheittoja voidaan käyttää pelin missä tahansa vaiheessa osana yleistä taktiikkaasi. Aivan kuten määristenkin kanssa, suojien heittämistä kannattaa harjoitella niin usein kuin mahdollista. Harjoittele suojien heittämistä eri etäisyyksien päähän pesästä ja myös keskiviivan vasemmalta ja oikealta puolelta. Koskaan ei voi tietää, mihin sinun täytyy tähdätä seuraava heittosi. On tärkeää pystyä heittämään kiviä joka puolelle pelialuetta johdonmukaisesti ja hyvällä itsevarmuudella. Ota määrikset ja suojat haltuun, niin pääset lajissa jo ison harppauksen eteenpäin.